Ja. Saatana. Meni vittu väärää korkoa. Saatanasta. Perkele. Helvetti, kun sä luikahti väärään kurkkuun. Täytyy hakea kahvia. Luikahti väärään kurkkuun niin saatanasti. Sen takia tässä rupes pärskimään niin helkatisti. Noi. Joo, nyt otetaan siipikastiketta. Ihan hyvä potku tässä on siipikastikessa. Ei parittamista, mutta... Tämä on niin hiton kuumaa, mutta... On niin pirun kuumaa. Kyllä. Otetaan tämmönen ja laitetaan tämän päälle sitten vähän tätä. Luikautetaan kastiketta, niin katsotaan se. Mitä tämä sanoo? Joo, on paljon parempi. Voin suositella, että on parempi. Suosittelen. Mutta joo, ei tässä nyt sen kummempaa, niin tämmöstä nautintoa tällä kertaa ja tästä nautiskellaan. Siivistä ja tästä illasta. Mutta joo, ei muuta kuin... Mm-hmm.